Joo. Elikkä joo. Nyt tää uivattu, niin mä vedän siihen lasikuitukitin päälle. Lasikuitukitti sen takia, että tämmönen kuitu, jos sä irrotat sen tässä vaiheessa, niin yleensä se aina korkkaa johonkin suuntaan. Se lähtee, kun se kuivu, niin se käpristyy ja kupristuu ja tekee eri muotojuttuja. Niin nyt mä vedän pinnat tässä näin lasikuitukitillä ja sit mä sen jälkeen annan sen kuivaa. Irrotan sen ja vedän tänne takapuolelle sitten tän kuidun. Sit lopuksi nämä kuidut tästä ulkopuolelta nyhkästään pois ja sit se alkaa olla aika pitkällä jo. Mut joo, ei se mitään. Sit kitataan pinnat ja katsotaan sitten taas uudestaan, niin mitä tänä iltana saadaan aikaa. Tarkoitus olisi tänään tehdä aika paljon, koska niin, nyt on kerrankin vähän aikaa tehdä, niin mut ei siinä mitään. Mä pistelen seuraavaksi, kun kitataan, niin taas vähän uudestaan tulee, niin katsotaan millainen kakkakasa tästä saadaan aikaiseksi. Ei varmaan kauhean laadukasta, mutta yritetään ainakin jotain. No niin. Elikkä mä vähän unohdin äsken kuvata sen, kun mä kittasin nää pinnat. Mä vedin tähän vakun lasikuitukitin, olisiko ollut vaku 70. Aika paljon kovetetta, että tää pysyisi muodossaan ja aika nopeasti kuivuisi. Nyt on tarkoitus, että mä hion pinnat tästä puhtaaksi. Sen jälkeen, kun se on kuivunut, niin mä irrotan tän ja kuidutan tän takaa tän muodon vielä kovaksi. Ja sit mä saisin tän yöksi kuivumaan tähän muotoonsa autoon. Mut ei siinä mitään, pidätte puheitta, niin mä hion nää pinnat nyt sillä lailla kivasti pahimmat knöölikakat pois ja katsotaan, että millainen siitä sit tulee. Saaks tän pysymään muodossa? Toivotaan! Noin nikkäs! Vähän niinku toi hirvonen aina tälleen noin nikkäs. Mä tiedän mitä se tarkoittaa. Tarkoittaa varmaan sinne päin tai että jotain. En tiedä. Hirvonen voi kertoa. Mut joo, elikkä nyt se on kitattu. Siellä on tämmönen tosi rappi hionta tehty. Elikkä tän jälkeen voitais siirtyä vaku 30, mikä on hyvä juttu. Ja tota, muodot näyttää okolta. Huono juttu on se, että tässä käy just sillä lailla, mitä mä pelkäsinkin, että nämä nurkat täältä, kun lasikuitu kuivuu, niin ne alkaa aina aukeamaan täältä. Niin nousee pikkasen ylöspäin. Tässä tapauksessa ei haittaa meitä, koska mä saan sinne tehtyä ruuvikiinnityksen, millä se saadaan puristumaan paikalleen. Ja se jää tonne konepellin taakse piiloon, kun tää konepelti pitää aina irrottaa muutenkin siitä, että saadaan tää paikalleen. Se ei tule haittaamaan, mutta tämän kittauksen idea oli, että tätä ei tapahtuisi, mutta nyt se tapahtui. Johtuen varmaan vähän siitä, että mä laitoin niin paljon kovetetta sun muuta, että se kävi niin kuumana, että se vähän korkkaa siitä, kun mä yritän nyt tänään saada vähän enemmän aikaa. Mut se ei ole millään tapaa vaarallista. Se saadaan ruuvilla kaikki hoidettua. Ja nyt mä irrotan tämän ja sitten mä laminoin toisen puolen, annan nahottua. Sitten mä pistän sen takas autoon. Pistän painot päälle, tää menee sitten auton mallin mukaan tähän näin ja huomenna on sitten tilanne se, että sen jälkeen tää etureuna voidaan rälläköidä tästä pois ja tehdä viimeisiä hiontoja sitten ja katsoa sovittaa konepelti paikalle ja kaikki nämä muut, niin katsotaan miten onnistuu. En oo tällaista tehnyt koskaan ennen, mut ainakin yritetään. Mut ei mitään, jatketaan taas kohtapuoliin. Otetaanpas videolle se, että saadaan hyvää kontenttia, että irtoako se. Ja jos irtoa, niin miten? Lähdetään varovasti vääntämään. Tää pitäisi olla aika helppo homma kyllä. Mä teen aika paljon vaivaa siinä, että mä suojasin sen sieltä takaa hyvin huolellisesti ja käytin teippiä, mihin ei hartsi vahingossakaan pitäisi imasta. Maalariteippi meinaa ei välttämättä aina kaikkia paras.
sehän lähti. Elikkä tässä meillä on nyt tämän päivän tuotos. Lippa. Tämmönen. Takapäin tämmönen. Ja tota, nyt on idea se, että mä otan teipit pois ja täältä mä kuidutan nämä sisäosat kokonaan tänne näin uudestaan. Ja sit mä puuttaan sen takas tähän autoon ja se kuivuu täältä sisäpuolelta kokonaan nippuun. Katsotaan mitä siinä onnistutaan, mutta ei siinä mitään. Se lähti hyvin irti ja mä lähden nyt kuiduttamaan. Sen jälkeen mä annan sen nahottua, eli että se tulee vähän jähmeeksi. Ja sen jälkeen mä puuttaan se paikalleen, se ei tarttu näihin teippeihin mitä täällä on ollut. Ja huomenna meillä on sitten toivottavasti tuulilasia varten oleva hyvin tyköistuva lippa, mikä peittää sitten kaikki minikotelot sun muut. Mut ei mitään, mä lähden kuidutushommiin, niin palataan taas kohta. Elikkä nyt seuraavaksi, niin nyt meillä on tää alkuperäinen muovijutska, sen päällä meillä on kuitu. Nyt meillä on ideana se, että me vedetään kuitu tähän päälle. Me tehdään semmoinen sandwich-rakenne tästä. Me voidaan käyttää tätä alkuperäistä muotoa ja sun muuta. Saadaan ympättyä siihen tämä vaneri. Niin nyt eka kastellaan tää hartsilla. Sen jälkeen se vedetään kevyt kuitujuttu päälle. Ja tota, katsotaan vähän se, että saadaan nätisti meneessä tohon noin. Niin. Sitten ympätään se takas autoon. Se mitä mä tässä välissä tein, niin mä leikkelin tästä tämmöiset ylimääräiset rämmäleet pois. Ja tota, nyt tehdään tää alapuoli ja itse pultataan autoa kiinni ja teipataan kiinni. Se kuivuu hyvin muotoonsa, toivottavasti. Joo, ei siinä mitään, jatketaan hommi. Eikö se käykä tylsää puuhaa? Ei tapahdu mitään. Ei mitään.
Mä itse henkkohtaisesti niin en ihan hirveesti näitä oikein jaksa. Tää on niin törkeen tylsää. Mutta tämä on pakollinen paha tätä projektia ajatellen. Tai kyllä joku varmaan tekisi jostain muustakin tämmöisen auton. En tiedä mistä, mutta epoksihartsi kävis kans ja toiset tekis kokonaan puusta koko auto. En tiedä. Yes. All right. Kuidottelet oli aika lailla tässä vaiheessa siinä. Nyt mä pistän sen niin sanotusti mikroon, eli taas toi puhalin päälle puhaltaa tänne lämmin ilmaa ja se nahottuu siihen hetken aikaa ja sit mä pulttaan sen takas autoon ja huomenna jatketaan sitten kun mä irrotan sen siitä, mut eiköhän nää hommat ollut tässä näin, niin mä taputtelen jonkin aikaa vielä tätä sulannutta hartsia paikalleen. Niin. Mut joo, se oli tämmönen tää homma. Tämä koristepaneelin teko. Palataan taas myöhemmin lisää. Moro! Dodi! Nyt ollaan saatu jotain valmista aikaiseksi. Ainakin sinne päin. Eli käydään pikkasen vilkaseen. Tältä näyttää konehuone nyt tässä vaiheessa. Eli tämä mitä videolla nyt on kuvattukin, niin tämä paneeli. Se on tässä. Eli alkuperäisessähän niin täällä oli semmoiset kanavat, missä se ottaa tuloilmaa ja jotain muuta ja sitten se ohjaa noin sadevedet muualle. Tajusipahan tässä vaiheessa, että on muuten semmoinen juttu, että tätä autoa ei voi pitää ulkona, kun ne kaikki sadevedet tulisi tuolta tonne, missä on muutama vahvistin, niin voi tulla aika kallis remppa. Laitetaan puskuri kiinni tosta. Tollain. Elikkä. Tämmönen se nyt olisi. Eli idea on se, että tänne tulee vahvistimet, virtajärjestelmä, prosessori ja kaikki. Eli mitään ei tule minnekään muualle. Ja se, että mitä tämän tekemiseen meni aikaa, muuta 3 pitkää iltaa, oli todella vaikea tehdä. Ja se on kesken vieläkin juu, mutta kuitenkin. Mä nyt otin tämän videolle, että jää sitten jotain muistoja sitten. Mut joo, mä pistän, näytän videolla miltä tää näyttää tää paneeli takapuolelta. Ja et miten tommosen pystyy tekemään, jos jotain kiinnostaa. Mä luulen, että ne ketä tämmösiä videoita kattoo, niin osaa tehdä niitä itse paremmin. Mut täällä on tämmönen 3 sentin väli. Eli idea on siinä se, että tohon pystytään jyrsimään kaiken näköistä juttua. Ja sitten tonne taakse on tarkoitus, että sillä sinne tulee valot. Se valaisee sitten tämän vahvistin hässäkkäjutun täällä näin hyvin voimakkaasti toivottavasti. Eli ainakin siellä on mahdollisuus siihen. Ja sitten siinä on se, että me saatiin tällä syvyyssuunnassa niin irrotettua niin nämä 2 juttua toisistaan. Se rikkoo sitä kokonaisuutta kivasti.
se mitä mä olisin tehnyt toisin, oli tästä, täällä mulla on sentti tänne, eli 10 milliä, niin mä olisin vetänyt tänne 25 milliä ja sitten sen kulman tonne. Silloin oltaisiin saatu pikkasen enemmän kontrastia vielä tuohon kokonaisuuteen. Mutta se on jälkiviisautta. En mä jaksa sitä yhtä sen enempää jauhaa. Mut nyt mä irrotan tämän tästä ja katsotaan. Mennään katsoa, mitä tämmönen paneeli on syönyt, kun mennään katsomaan takapuolelta. Eli siinä se olisi nyt näin päin katsottuna. Eli tarkoitus on, että se on vahva. Se on semmoinen, että se ei vääntyile. Ja istuu autoa kivasti. Niin periaatteessa siinä on nyt aika lailla se kokonaisuus, mitä on haluttukin. Se on ihan jees ja on siinä vielä viimeisteltävä. Mutta niin kuin koko autossa kaikki muutenkin pitää käydä läpi vielä aika paljon. Mut joo, se oli semmonen ja tosiaan kun käydään nopeasti vilkaisen vielä tätä katiskaa tässä näin, niin eli tämän paneelin idea oli yhdistää tuulilasi näihin tuleviin asennuksiin ja otetaan tosta toi pusku auki. Noin niin. Sitten siinä tulee semmonen minun mielestä semmonen kokonaisuus, mitä ainakaan ei ole vähän aikaa Suomessa nähty. Et Rautamat ainakin teki semmoisen takakontin, mikä aukesi sellainen mageesti. Se oli hieno. Niin, katsotaan, mitä tästä tulee sitten. Mennään askel kerrallaan kohti uusia pettymyksiä. Palaillaan!